auto, kun se Toyotasta ajoisi vaihelaatikko. Onneksi tuo vuokrafirma niin sitten toi uuden tämmösen, meillä on Kia Stonicki käytössä. Vähän astetta isompi auto, mutta hyvä tällä on äijää, eikä tämäkään vielä liian iso ole näille ahtaille. Näppärä pyöritellä. Joo, tosiaan Auto-Union on meillä tää vuokraamo, mistä otettiin auto, että hyvä kokemusta on. Tähän mennessä on ollut tosi hyvä kokemus. Että toivotaan, että jatkuu loppuun asti. Ystävällinen henkilökunta. On ja sijainti oli aivan loistava. Siinä lyhyen matka kävellä sitten siihen niin kuin tai keskustaan tavallaan. Kyllä. Ja sitten se täytyy myös Brisenistä todeta, että niin kuin me oltiin 2 yötä ja tosiaan 2 päivän aikana niin se on sillä lailla kuitenkin kompaktisti kaikki ne nähtävyydet siinä, niin kerkiää kaikki nähdä. Niin on. 2 päivän aikana. Ja tosiaan eilen illalla käytiin syömässä parikymppiä maksu, semmoinen tosi isot annokset oli ensinnäkin ja maukkaa. Sulla oli, se oli se vaan, joku köfte. Mulla köftejä oli. Köftejä, joo, mulla oli sitten kanaa bearnaissoosilla ja sienikastikkeella. Niin oli, siinä oli myös sieniä sitten. Sitten oli ne ranskalaiset, sulla oli siellä lentuustalla ja kastikkeella. Niin oli, kyllä. Tosi hyvä ruoka ja paikka oli semmonen restaurante Sula, niin voidaan suositella. Kyllä siinä hintalaatuisuudet oli kohti. Kyllä. No niin, tuossa oli tosiaan liikennemerkki lumiketjuista, eli lähdetään kipuaan taas vuorelle tänne suuntana Pejen kaupunki, mutta sitä ennen tulee tuo Rakowican kaupunki ja sitten ollaan käymässä Rakowican jälkeen tuolla Dekaanin luostarissa, joka on tosiaan tää serbiluostari. Ja se pitäisi olla nyt avoinna, kun ei päästy sinne Krakanitskan luostariin, mikä oli siellä Pristiinan lähellä, mutta siellä oli tosiaan portit kiinni, eli ei ollut sinne mahdollista mennä, niin kokeillaan tuota Dekaanin luostaria, mutta sitä ennen käydään tosiaan siellä Rakowican kaupungissa ja sitä ennen nautiskellaan näitä vuoristomaisemia, mihin tässä lähdettiin nyt ajelemaan. Nyt tullaan
tullaan tänne Kertsinen kylään ja huomasin tuossa, että täällä on joku nähtävyys merkattuna ja laitoin navigoini sinne. Ja pitäisi löytyä tuolta 300 metrin päästä oikealta. Ei ole mitään tietoa mikä se on, mutta kurkataanpako tässä meillä tätä aikaa on. Oikealle päin tässä käännytään ja Siinä tuli se nähty. täällä oli tämmösiä ihania lehkimiä löytyi täältä pienen luterilaisen kirkko, eli onko kappeliksi voi sanoa. Onpa täällä. Ja siellä näkyy tuolta niitä vuoria. Tosiaan Takovitsan kaupunki lähestyy. No niin. Tässä on tämä silta nyt paremminkin. Ja tässä on joku... Taas on näitä paikallisia sankareita siitä sodasta. Näitä vapaustaistelijoita. Ai että nuorena menettivät henkensä. No, taistelivat tärkeän asian puolesta kyllä. Taistelivat tosi tärkeän asian puolesta ja joo, tässä on tämmönen tässä on tämmönen vanha silta. Kertsin silta. Käydäänpä tuossa kävelemään tuota polkua pitkin. Joo. Katsomassa. Takovitsaan mentäessä. Kovasti jo vuoristosta seutuu ja tuolla näkyykin luonto tuolla vuorten laella. Täällä on paljon taisteltu, kun on noita tuossakin oli. Käytiin kattoo tuo Kertsin silta, niin siinä oli tuo muistomerkki näille sodan kaatuneille sankareille ja tuossa oli lisää sitten tuossa vanhan sillan luona. Täälläkin on vissiin onko toki joku betoni. Jankon betoni. Jankon betoni. Niin, täällä on joneilla ja toneilla ja jankoilla. On kauppaa ja huoltoa siis. Mukava vuoristoista on kyllä. Ollaan sillä noin 6 kilometrin päästä. Oi, että tuossakin oli noita taisteluhetkiä. 6 kilometrin päässä suunnilleen Takovitsasta. Tiessä on aika paljon täällä seudullakin noita kuoppia ja rooppeja. Tuolla oli taas poliisit ohjastamassa tuolla yhdessä kylässä nimeä, niin siellä oli paikalliset markkinat, niin oli vilkasta, eloisaa elämää.
ystävällinen paikallinen henkilö ohjasti meitä Pois sieltä kylästä. pois niin, että ei tarvinnut. Ne olisi varmaan vieläkin jonottamassa siellä. Niin, eikä sieltä pääse. Poliisi sanoi, että ei sinne saa. Niin, niinpä. Ne on sulettu. Kyllä. Kiva olisi ollut sinällään noilla paikallisilla markkinoillakin käydä ja kävellä ja kateella, mutta sitten mietittiin, että kuitenkin siellä on tuotteet kuitenkin semmosia, että ei nyt ole tarve ja sitten toisaalta aikakin on rajallinen ja halutaan kuitenkin enempi näihin maisemiin keskittyä ja sitten itse noihin 3 kaupunkia tosiaan, Pristina, Brisbane ja PA, tavallaan ne pääkohteet kaupunkeina, joihin on haluttu tutustua. Ja tosiaan pikkasen vähän jäi harmittaa se Jilanin kaupunki, että me ei nähtykö pintaraapasu siitä, että sinnekin olisi voinut sen 2 tai vähintään päivän jättää. Ja voidaan olla, että Tadakovitsa olisi myös semmonen sitten, joka olisi mukava niin ihan jalakaisin kierrellä ja kateella, mutta mennään nyt näillä alkuperäisillä suunnitelmilla, kun tosiaan lennot on lähdössä lauantai-aamuna, niin ei pysty kauheasti tekemään poikkeamia noihin suunnitelmiin. Siinä on premium-autoliike. Meni. Taisi kuva osua rengasliikkeeseen. Niin, kuvaaja on vähän hidas. Niin, kuvaaja on hidas. Joo, täällä on tää autopalvelu. Ja autoliikkeitä tällä seudullakin tosi paljon. Että tosiaan ollaan nyt tässä Dagovitsan kaupungissa. Ei näytä mitenkään kauhean isolta. Että me ollaan ainakin, jos ettei ihan keskustassa, niin ainakin melko lähellä. tosiaan laitamilla, tai ihan laidalla. Tuonne vasemmalle. Käänny oikealle, sitten käänny vasemmalle. Niin mulla se tuo navigaattori käskee koko ajan kääntyä vaan. Se ei osaa täällä. Oikealle. Käännytäänkö me seuraavasta sitten? Tässä on vissiin nämä pääkatu. 100 metrin päästä käänny Tää on oikealle. niin tämmönen leviä. Niin taitaa Käänny olla. oikealle. Onko se? Sitten tätä Dagovitsan vanhaa kaupunkia. Tää Dagovitsa ei vaikuttanut sillä tavalla. No ei, kyllä kovin häällä. Joo. Käänny oikealle. Vihoille. 60 metrin päästä täältä seuraavasta tästä. Metrin päästä käänny vasemmalle. Paljon täällä rakennetaan kyllä. Joo. Ei tämä kyllä, ei tämä oikein. Ei tää oikein. Tää ei saa, tästä tulee vähän Pristina mieleen. Sillä pienoskossa.
vasemmalle kuitenkin. Ne on tottuneita siinä. Joo. Kyllä koira on viisas. Oot. Matka jatkuu tästä sinne Dekaanin luostariin ja isoja vuoria nähtiin siellä. Kyllähän ne laskeutuu silloin, kun aletaan nukkumaan. Joo. Oi tätä naiselämän turvetta. Joo, kyllä se vaan. Turhamaisuutta. Turhamaisuutta, niin. Ei se turhaa Ei ole. turhaa ole. Niin, niinpä. Joo. Kauniita on kyllä nuo vuoren huiput. Kato, tuolla näkyy paljon lunta tuolla vasemmalla tuolla vuoren päällä. Täältä Junikin kylästä nyt nousemaan tämmöstä serpentiinitietä kohti sitä Dekaanin luostaria, joka on tosiaan, en muista mihin aikaan aamusta, varmaan joskus 90 aikaa aukesi ja kello 14.30 tunti eteenpäin siitä, niin se on suljettu, jonka jälkeen se taas avataan. Käydään nyt siellä mutka ennen kuin se menee kiinni. Eikä meillä kyllä sinne vielä kiire ole. Hyvin ehditään käydä. Puolitoista tuntia aikaa. Täällä on ollut tosi paljon näitä unikoita kasvanut. Tuossa ei ollut hirveän paljon, mutta on tosi nättejä unikkopöytää. Tää on roska-ongelma tässäkin näkyy, että näitä on ihan siis niin paljon täällä ja joka puolella tätä Kosovon maata. Tosi täytyy sanoa, että tuo Friseeri. Risen oli kyllä niin kuin paikalliset sanoo Friseeri. Kyllä. Me sanotaan Friseeri jotenkin Niin. hankalasti, niin se oli siisti. Se ei löydy kyllä mitään. Tosi paljon. Oi, siinä on kunnon katras.
Iso Oi, ratas että kun on. on söpöjä. Joo, tuolla vähän matkan päässä kun tultiin, niin olikin lammaspaimen. Joo. Ja siellä näkyy olla toinen sitten tosiaan. Enpä ole tämmöistä lammaslaumaa ennen. Vaikka on paljon Joo. mekin Euroopassa liikuttu, niin ei ole näin paljon tullut koskaan niin kuin vastaan. Ei oo näin isoa. Joo, tää on ihan kivaa kohtaaminen. On. Siinä onks tää paimen koira sitten On, tuolla? täällä on painen koira, joo. Mm. Sehän voi olla täällä noita osalle niin Saatko niin, vai onko tää paimen koira? Voi kai se on. Voi se ollakin. Joo, varmasti. Mut kato kun on useampia, tuolla on karitsaus. Niin, On siellä karitsoita seassa paljon. Oi että. Jännästi osa on jo ollaan keritty. Niinpä. Mikähän merkitys tuolla, että on keritty tuolta takkaa tuolta? Joku merkki sillä on varmaan. Niin. Tarkoitus. Aivan. Joo, se paimentaa tuo koira. Niin, joo. Yli ja alle. Ei, Niin. tuo sanoikin tuolta tulla. Tää oli kyllä niin. Joo, jännä. Ihan. Nyt ollaan tässä Tekanin luostari alueella. Joo, täällä on kooporijoukot. Joo, on rauhanturvaaja. Joo. Niin, siinä lukee. Go for Regional Niin, joo. Command West. Go for Joint Enterprise. Ei löydetty kahvilaa tuolta Dukanin kaupungista, mutta käytiin kaupassa. Löydettiin hyvännäköistä mustikkamehua ja sitruunan päällysteisiä muffinseja. Tuolla näkyykin varmasti Pejen kaupunki tuolla vuorten juurella. Ollaan menossa sinne nyt. Meillä on hotelli, olikohan se 1862 Boutique Juu Hotel nimeltä. Ihan kiva vaikutteinen ja hyviä arvosanoja oli saanut Bookingissa. No tosiaan varmaan mennään taas vaan nukkumaan sinne hotelliin, että ei meitä paljon hotelleissa ruukaa näillä reissuilla nähdä, että ollaan aina sitten kaupungilla kävellä ja nähtävyyksiä katsellaan ja kahvitellaan terasseille ja nautitaan ihmisvilinästä ja paikallisesta kulttuurista.
Peijän hotellihuone on tämmönen ihan suhteellisen vaatimaton. Tullaan tästä eteestä, jos oli äsken pesuhuone. Tullaan tähän oleskelutilaan keittiöön. Sitten siinä on meillä aika leveä sänky. Sitten iso telkkari. Sitten tasot. Ilmastointi. Jääkaappi. Tai minibaari taitaa olla. Sitten meidän parveke ja mikä maisema se täällä on. Täällä on tämmönen ihana joki, kaupunki ja vuoret, lumihuippuiset vuoret vielä näkyy. Täällä on ihana auringonpaiste. Tässä on Peijän basaaria, tämmönen kuja, basaarikuja. Tämä on vain täynnä tämmöstä turistikrääsää. Täällä ei oikeastaan ole vielä löydetty mitään semmoista erikoista. Turistijuttuja vaan. Siinä on semmonen turistinähtäyskello. Ja tässä on tämmönen aukea. Joo, kierretään tällä ympäri. Joo, aukea. Yes. No niin. Joo, minä otan vähän videoita, kun tuli tämmönen koira meidän mukaan. Lähti seuraa tuolta, se oli lähellä hotellia. Se lähti seuraamaan. Täällä on paljon näitä koiria. Tässä on tämmönen siisti aukea. Joo, pyöräytän tässä. No niin, vielä tähän kuvaan teistä. No niin. Sieltä löytyi nimikkopaikka. Paikka tuo sukunimi ei ole tuossa tuttu. Hyvää aamupäivää täältä Peijän kaupungista. Käytiin tuossa aamupalalla Record-nimisessä kahvilassa ja siinä oli tosi ihanat pistaasi-croissantit ja sitten oli purekkeja, kun ne on nimeltään semmoset mini-purekkeja. Mini-purekkeja, joo. Oli lihaa täytteellä ja sitten oli juusta täytteellä. Niin tosi ihana ja hyvä maukas aamupala. Nyt ollaan sitten lähdössä tuonne Rukovan kanjoneille ajamaan tässä. Ja jaha, täällä on tullut vähän juttutauko, niin. Tuolta kohti mennään. Voisi olettaa, että siellä on aika huikeat maisemat sitten eessä, kun Rukovan kanjoni saavutetaan.